Me THL:n veteraanit olemme viettäneet täällä Kemissä vuosittaisia veteraanipäiviä. Osanotto on ollut ilahduttavan runsas. Eri tapahtumiin on osallistuttu aktiivisesti. Ohjelma on ollut korkeatasoista, joista tässäkin juhlassa pääsemme nauttimaan. Näistä iso kiitos eri ryhmille sekä heidän seuroilleen. Pelikentillä on ratkottu THL:n mestaruuksia petankissa ja pokkiassa. Myös onginta, ikan ja saappaan heitto ovat olleet perinteisesti mukana päivien ohjelmassa. Voittajat ja muut mitalistit saavat palkintonsa tässä juhlassa. Nämä veteraanipäivät ovat jälleen kerran osoittaneet, että tällaisilla tapahtumilla ja toiminnalla on pysyvä sija THL:n toiminnassa. Ensi vuonna veteraanipäivät järjestetään myös, vaikka ehkä jo määrätty, mutta jääköön vielä salaisuudeksi. Joo niin, joten joukolla mennään mukaan. Tämähän on meillä välillä kuitenkin tämä vielä, ei aprilli, vaan veteraaniristeily, että niin moni meistä on varmaan mukana siellä, että siellä nähdään taas syksyllä lokakuussa. Lämmin kiitos teille kaikille mukana olleille. Etelä-Suomen veteraaneille erikoiskiitokset. Toitte meille kesän tullessanne. Ja lopuksi kaikille, olette kaikki lämpimästi tervetulleita tähän juhlaan. Kiitos. Täällä on jo tänään nähty täällä kulttuurikeskuksessa hyvää kulttuuriohjelmaa ja tuolla pelikentillä ovat veteraanit kilpailleet keskenään paremmuudesta. Muun muassa saappaan heitossa tuli hyviä tuloksia. Haluan ensin kohdistaa kiitokseni omasta ja koko THL Lapin piirin puolesta teille tämän vuoden veteraanipäiville osallistuville tullilaisille. Vain THL:n veteraanien yhdessäolo voi saada aikaan niin lämpöisen ja toverillisen ilmapiirin, jota voidaan pitää esimerkkinä vaikkapa nyt kuntapäättäjille, jotka pohtivat ajankohtaisia asioita kuntaliitoskysymyksissä. Olette osoittaneet uskollisuutta liikuntajärjestöllemme Tullia kohtaan ja taistelleet täällä Kemissäkin arvokkaasti mestaruuksista kilpailuissa ja hakeneet suosionosoituksia kulttuuriesityksissä. Osa teistä on pyrkinyt menestymään valitsemissaan lajeissa, mutta olette kuitenkin jaksaneet kannustaa naapurianne aina parempiin suorituksiin. Monosen Risto alias Rekku ei toivottavasti ole putsannut koko palkintopöytää. Täällä kaikki on osallisia, syyllisiä ja yleisöä. Kenenkään otsassa ei ole leimiä. Paitsi tietenkin ne 50 henkeä, jotka ovat pyörineet joukossanne nimilappu rinnassa. Heillä siihen on järjestäjiltä täyslupa oikeus. He ovat talkoolaisia. Ilman heidän panostaan moni asia hoituisi monimutkaisemmin tai ei hoituisi ollenkaan. Mutta te kaikki olette tehneet tästä tapahtumasta ainutlaatuisen, mitattiinpa sitä millä mittarilla tahansa. Näiden veteraanipäivien toiminta-ajatushan on, että kaikki ovat mukana tapahtumissa, kuten kukin itselleen sopivalla temmolla ja sitoutuneisuudella. Jos saisin vapaasti hehkuttaa, vertaisin teitä leipäjuuston hillaksi, poronkäristyksen puolukaksi, siianmädin sipuliksi tai vaikkapa lohikeiton kermaksi. Kiitoksia vielä toisen kerran.
Kahden lappilaisen veteraanin, täälläkin jo esiintyneen Taskisen Eskon ja Heikkisen Kalevin Joensuussa syntynyt ajatus hakea veteraanipäiviä Lappiin ja tänne Kemiin on jo sinänsä palkitsemisen arvoinen asia ja teko. Toisaalta THL:n veteraanijaoston päätös myöntää tosiaan tänne oli varmasti myös oikeaan osunut ja heidän kannaltaan turvallinen vaihtoehto. Lapilla ja Kemillä on THL:n tapahtumien järjestämisestä kokemusta, johon liitossa on jo totuttu luottamaan. Esko oli Kaleville perustellut hakemusta sillä, että veteraanipäivät pitää järjestää sopivassa iässä ennen vanhentumista. Huoli Eskon ikääntymisestä on tosin aivan liian ennenaikaista ja turhaa. Näiden juurakoiden Lapin veteraanien ikää ei mitata kalenterivuosissa, vaan ideoiden määrällä ja haasteellisuudella. Lapin veteraanien työn pohjana on ollut pitkään yhteistyö ja verkottoituminen naapuripiirien kanssa. Pohjoisten piirien yhteiset tapahtumat ja tuumaustalkoot ovat tuottaneet usein ja monenlaisia yhteistyömuotoja, joita sitten yhdessä tuumin on viety eteenpäin, niin liitossamme kuin muissakin yhteyksissä. Lähes kaikki teistä on kulkenut pitkän tien THL:n mukana ja ollut vaikuttamassa tämän Kiitän paikallisia järjestäjiä erittäin hyvää kotimatkaa ja toivon, että me kaikki tapaamme ja meitä vielä runsaslukuisemmin kaikissa näissä meidän tilaisuuksissamme. Ja lopuksi haluan osoittaa lämpimät kiitokset Kemin alueen toimijoille, piirille ja seuroille, jotka ovat aktiivisesti hoitaneet tämän veteraanitapahtuman järjestelyjä. Meillä on ollut monipuolinen tapahtuma ja kaikki on sujunut suhteellisen hienosti ja kaiken lisäksi Kemissä on ollut upea ilma, eli ei ole tarvinnut kenenkään palella, ei ulkona eikä sisällä. Varmasti teemme myöskin pieniä uudistusesityksiä sekä tämän tapahtuman, ohjelman ja päivityksien osalta, mutta niistä te tulette kuulemaan sitten myöhemmin. Kiitos kaikille ja erittäin hyvää antoisaa veteraanitoimintaa jatkossa koko joukolle. Kiitoksia. Kiitos Anja Auminen, THL:n veteraanijaoston puheenjohtaja. Ja sen verran täytyy lisätä tuohon Anjan puheeseen, että hän ei muistaakseni eikä huomannut, että hän olisi sanonut, että tuo seuraava liittokokous pidetään täällä meillä Kemissä. Eli ensi vuoden toukokuussa, puolivälipaikkeilla toukokuuta, kokoonnumme tänne Kemiin seuraavan kerran suuremmalla joukolla pitämään liittomme kokousta.